Tässä on Santeri. Ja tässä on Päivi. Santeri oli ennen avoimen lähdekoodin yrittäjä. Ja Päivi työskenteli liikkeenjohdon konsulttina. Vuonna 2004 me tavattiin toisemme ja muutettiin saman tien yhteen. 3 kuukaudessa hankkiuduttiin eroon romuista, lopetettiin työt, mentiin naimisiin ja lähdettiin kiertämään maailmaa. Matka jatkuu edelleen. Koti on siellä, missä me kulloinkin kuljetaan. Siellä, missä on oma rakas. Me eletään tässä hetkessä ja matkustetaan ihmisten, ei turistivieheiden perässä. Meillä on vain yksi suunnitelma, ei suunnitelmia. Tervetuloa mukaan. Mä olin 34-vuotias, kun me vuonna 2004 lähdettiin Suomesta. Mä en ollut koskaan uskonut, että mä eläisin yli 30-vuotiaaksi, ja siinä sitä sitten oltiin. Mulla oli reippaasti ylipainoa, sellaiset 130 kiloa, röökiä palo 3 askia päivässä ja viina maistui. Vatsahapot kiusasi jatkuvasti ja vessanpöntössä oli välillä enemmän verta kuin paskaa. Mulla oli takana 2 avioeroa ja 1 lapsi kummastakin liitosta. Tällä kertaa mä halusin tehdä toisin ja erota ensin firmasta ja mennä vasta sitten uudelleen naimisiin. Mä kärsin työnarkomaniasta, eikä entisessä elämässä ollut tilaa suhteelle tai rakkaudelle. Nykyään rakkaus on mulle elämän tarkoitus. Me lähdettiin Suomesta, koska Päivi halusi matkustaa. Mulla ei ollut mitään sitä vastaan. Alkumatkasta vanhat kollegat kyseli, että koska me tullaan takaisin Suomeen ja mä perustan uuden yrityksen tai jatkan vanhaa. Mä sanoin niille, että mä työnnän ennemmin pääni paskaseen vessanpönttöön ja nuolen sen puhtaaksi, kun palaan yrittäjäksi Suomeen. Musta tuli 1990-luvun alussa yrittäjä valtiovallan armosta. Lama, työpaikkojen puute ja asuntomarkkinoiden romahdus pakotti velkaisena yrittämään. Sen jälkeen vallan ja rahanhimo piti oravan pyörässä aina lähtöön saakka. Lopulta mä tajusin, että mä tein töitä muiden vuoksi, en itseni. Mulle raha ja valta eivät tuoneet onnea, vaan lähinnä stressiä ja päänsärkyä. Se, mitä mä itse halusin omalta elämältäni, oli hyvin yksinkertaista. Ihmisen mun rinnalle, jota rakastaa ja joka rakastaa mua. Sellainen löytyi Päivistä. Mun firma tarjosi avoimen lähdekoodin ohjelmistotyötä ja me sovitettiin Linuxia Nokian tuotteisiin. Tän vuosituhannen ensimmäiset vuodet oli kriittinen hetki matkapuhelinbisneksessä. Nokia tuntui jotenkin tajuavan, että suljetun Symbianin tarina oli päättymässä, mutta niiden sisäiset jännitteet repi tuotekehitystä ja siellä kaivettiin vallihautoja ja vedettiin piikkilankaa omien asemien ympärille. Symbian muuttui pyhäksi lehmäksi ja Nokia päätti sovittaa tuotteet ja asiakkaiden tarpeet Symbianiin sen sijaan, että se olisi toiminut asiakaslähtöisesti. Käyttis ei tukenut näytön kääntämistä pystystä vaakaan, eikä siksi kosketusnäytöllisiä puhelimia pystytty valmistamaan. Samaan aikaan ulkopuolisille uskoteltiin, että Symbian olisi vapaa ja se hämmensi lisää markkinoita. Symbianista tuli kallis ja elitistinen vaihtoehto suurimmille toimijoille. Samaan aikaan Linux kehittyi kovaa vauhtia paremmin matkapuhelimiin sopivaksi. Google ja Apple näki ja ymmärsi paremmin avoimen lähdekoodin mahdollisuudet ja käytti sitä omissa tuotteissaan. Sillä aikaa Nokialla käytiin kiivasta käyttöjärjestelmäsotaa. Nyt, 10 vuotta myöhemmin, matkapuhelimiin sovelluksia tekevät kehittäjät on siirtynyt avoimeen leiriin ja Nokia on jäänyt yksin Symbianin ja nykyisen Windows Phonensa kanssa. Olisi ollut aika uskomatonta, jos suljetun Symbianin vaihto suljettuun Windows Phoneen
olisi auttanut kilpailemaan avointa lähdekoodia käyttävää Googlea ja Applea vastaan. Kalliimmat puhelimet ei myy ilman houkuttelevia sovelluksia. Ihmisiä ihmetyttää se, miten me saadaan päivät kulumaan, kun me ei käydä töissä. Varmasti tulisi aika pitkäksi ja mä turhautuisin, jos mä uskoisin aikaan. Aika on olemassa vain, jos sitä palvoo, jos siihen uskoo ja jos pitää sitä todellisena. Mä valitsen mieluummin kellottoman ja kalenterittoman elämän, jossa mulla on kaikki aika maailmassa olla tekemättä yhtään mitään järkevää. Onnellisuus on mahdollista vain tässä hetkessä, tässä ja nyt, ei tulevaisuuden odotuksissa tai menneiden muistelussa. Mulle oli henkilökohtaisesti suuri askel päästä rahasta irti. Mä en omista mitään, mulla ei ole yhtään rahaa ja mä teen mielelläni töitä vain, jos voin tehdä sen ilman palkkaa. Raha vei mun huomion pois tästä hetkestä ja se aiheutti huolta sen menettämisestä. Lisäksi takaraivossa jyskytti syyllisyys siitä, että sitä oli enemmän kuin jollakin muulla. Jos maailmassa haluaa poistaa köyhyyden, pitää aloittaa rikkaista, sillä rikkaat aiheuttaa köyhyyden. Ilman rikkaita ei olisi köyhiä, eikä ilman köyhiä rikkaita. Helpointa on aloittaa omasta itsestä, ryhtymällä itse köyhäksi ja näyttää omalla toiminnallaan esimerkkiä muille. Multa on kyselty, mitä mulle on oikein tapahtunut, kun en enää polta, juo enkä ole läski. Vastaus on yksinkertainen. Mä kuolin. Mun addiktiossa oli kysymys ekosta. Kun mä vedin tupakkaa, niin se sai mut tuntemaan itseni tärkeäksi ja merkitykselliseksi. Samoin viina ja ylensyöminen. Se on kuin iso hieno auto, joka toimii penisproteesina. Sillä saa todistettua muille, että on jotain, että mullapa on iso. Kuollessani mä tajusin, ettei mua ole olemassa. Mun ego oli pelkkää mielikuvituksen tuotetta. Mun ei tarvinnut enää olla tärkeä omissa eikä muiden silmissä, kun eihän mua enää ollut edes olemassa. Sen jälkeen ei ole enää tarvinnut nauttia päihteitä eikä ahmia ruokaa. Uutisia katsellessa on ihmetyttänyt se, että nykyään tunnutaan uskovan siihen, että rauhaa voi rakentaa sotimalla ja tappamalla ihmisiä. Sen ei luulisi toimivan paitsi jos tappaa kaikki muut ja on ainoa ihminen maapallolla. Mä luulen, että paremman lopputuloksen saisi aikaan, jos kieltäytyy itse tappamasta ja vahingoittamasta muita. Musta tuntuu vahvasti siltä, että me ollaan kaikki yhtä. Jos sä vahingoitat jotakuta, sä vahingoitat sillä vaan itseäsi. Sama koskee eläimiä. Mä en halua tapattaa enkä syödä eläimiä, koska mä en halua syödä itseäni. Mä rakastan niitä liikaa kiduttaakseni niitä hengiltä. Mulle paheksutaan sitä, että mä olen hylännyt mun lapseni. Se mietitytti mua kovasti ennen Suomesta lähtöä, kunnes mä oivalsin, että kysymys on ennen kaikkea esimerkistä. Siitä, millaisen esimerkin mä haluan antaa lapsilleni. Jäänkö mä Suomeen ja uhraan oman onnellisuuteni vai lähdenkö Suomesta? Mä toivon, että mun lapset seuraavat mun esimerkkiä ja tekevät myös omassa elämässään itsenäisiä ratkaisuja, eivätkä uhraudu kenenkään eikä minkään eteen. Lopuksi vielä vinkki Intiaan matkustaville. Intiassa oikean erottaa vasemmasta siitä, jos ruoka maistuu vähän hassulta. Pyllyt pyyhitään vasemmalla kädellä ja ruoka syödään oikealla kädellä. Intiassa ei käytetä vessapaperia eikä ruokailuvälineitä. Mukavia matkoja!